tuo muuten tuo, kun näitte tuon, että tein tuon noston tulleen selkäpyöreänä tuossa lopussa, niin aktivoi etenkin pakaroita ja takareisiä enemmän, kun silloin ei ole ne selän ojentajalihakset niin aktiivisena, niin ihan hyvä variaatio, jos haluaa sinnekin vähän enemmän kohdistaa rasitusta tuossa. No niin, kahtokaapas nyt jalkojen nosto tankoon pysäytyksellä ylhäällä. Jos tuntuu perusjalkojen nosto jo helpolta, niin tuo on haastava versio. Tässä vähän lounastaa. Kanaa ja riisiä, tomaattia ja sokeritonta limpparia. Tuossa on pikkusen semmoista sweet chili kastiketta seassa. Se käy tähän ruokkaan tosi hyvin. Moi! Nyt on tuolla kansalaisopistolla pidetty tämän kevään viimeiset kurssit. Kuntonyrkkeilytunti oli äsken ja nyt ne on kesätauolla, sitten jatkuu taas syksyllä. Ja tosi mukava porukka oli kyllä tässä ja kaikissa ryhmissä oli mukavat porukat. Että kivaa päästä taas syksyllä sitten jatkamaan heidän kanssaan. Että toivottavasti ei korona ole silloin haitallisessa määrin olemassa, niin näin. Ja sitten sauna hetki. Ai että. Työpäivä tässä pohjalla oli PT-asiakasta ja kuntonyrkkeilytuntia ja semmoista. Ja nytten päivän lopuksi sitten sauna, niin on kyllä hyvää päätöspäivälle. Nyt on mulla tässä makutestissä tämmönen hauska olut kuin Mulkero. Ja täytyy sanoa, että onpa muuten hyvä olut. Tämä on semmonen aika täyteläinen, pikkusen niin kuin olisi semmonen tumma olut. Ei täysin tumma, mutta vähän semmonen tummempi kuin ihan perusolut. Ja sitten tässä on pikkusen semmoista raikkautta, semmoista hedelmäisyyttä. Ja katoin, että tässä on ainesosana appelsiinin kuori, fenkolin siemen. Ja sit on perus muut ainekset, ohra, mallas, humala, hiiva, vesi, mutta appelsiinin kuori, fenkolin siemen. Sitä appelsiin kuoresta varmaan tulee sitä pientä raikkautta tähän ja täyteläinen, niin kuin semmoinen melko vahva, semmoinen niin kuin, et ei ole semmoinen vetinen litku, vaan semmoinen sopisi varmaan tosi hyvin ruokajuomaksi myös tämä, että heti rupesi maistumaan suussa semmoinen pihviä perunat, vähän salaattia tämän kanssa, niin toimisi tosi hyvin. Arvosanaksi tälle oluelle annan 4/5. Ihan täysiä pisteitä tämä ei saa, koska tässä on hitusen semmoista kitkeryyttä, mistä en tykkää, niin en anna ihan täyttä pistettä, mutta tosi hyvää kuitenkin. Ja kuten sanoin, niin ruokajuomana voisi toimia tosi hyvin, että mä tarvii vähän tasapainottamaan ehkä jotain ruokaa, mutta ihan hyvä. No niin, tässä on tyypillinen iltapala, eli maitorahkaa ja sitten muutama leipää. Vettä.